Aappa tullut Ekstremetiin Tampereen Varjoliidon tutustumiskurssille. Lähdetäänkö lentää? Lähdetään vaan. Nyt on hyvä tuulikin meillä. Lähdetään kipi vieläkin. Vielä. Hyvää. On se vähän erilainen toi Näsijärvikin täältä. Joo. No nyt meillä on joku 300. Pilvien raossa puikkelehditaan. Niin se on totta, että kannattaa muuten juoda vähän eteenpäin. Täällä surffaillaan. Mitä sä sanoit, meillä on nyt lentokorkeutta suurin piirtein? Mennään. 700. Mitä se oli? 780. 800. Siellä vähän. Sen kameran, niin. Joo. Saat lennellä vähän pilvissä. Okei. Okei. Joo, niin. Hyvä. Nyt alkoi hokasee. Joo. Vähän maistetaan pilveä siinä. No niin.